Joo, morjesta vaan sinne ja nyt isäntämien puolestakin niin hyvää uutta vuotta, vaikka nyt ollaankin jo uuden vuoden puolella oltu pitemmän aikaa tässä. Mutta kun olin tuossa uuden vuoden aaton töissä, niin, täytyy nyt sitten vähän niin kuin ottaa uutta vuotta vastaan. Silleen hallitusti. Eli työnnetään yksi skumpapullo. Joo. Sitten sen saha-elämyksen vähän ruveta jalostaa juomaan. Niin siinä olisi kahvilikööri jalostumassa tuossa. Ihan itse tehtyä. Hyvin yksinkertaiset ainesosat. Siinä on presidenttikahvia ja sitten pistin vähän siirappia, pari ruokalusikallista ja sitten hunajaa. Ja jäähdytin sitä vähän sen, ettei laiteta lämpöisenä sitä. Ja totta kai, mistä me saadaan se alkoholi siihen, niin tietenkin voisi käyttää kirkasta, mutta miepä laitoin siihen, mulla on vielä semmonen pullon pohjalla vielä semmonen 15 senttiä meuko konjakki ja vielä VS, niin nyt se on oikein mustaa tavaraa sille. Annetaan sen pari vuorokautta tossa nyt seistä, se on sekoitettu hyvin oikein sauva sekoittimella ja eiköhän sit jotain. Päästään tuossa torstaina varmaan, niin illalla niin täytyy sinne, niin otetaan pikku napsu, niin kokeillaan, miten maku on, onko maku kohdallaan. Joo, pitäisi varmaan kaupassakin varmaan piipahtaa, vaikka ei siellä nyt tarvi mitään oikeastaan. Kaikkea on. Niin kuin täälläkin niin reissari ja jäykkääkin olisi sitten viritetty salamarikin on meillä täällä. Sillä lailla. Hait salmaria. Sillä lailla. Ja soppaa on. Täytyy sitten jotain hakea kaupasta. Jotain pientä naposteltavaa, mutta ei nyt mitään hirveitä. Sillä ei ainakaan suklaat on muutakin kauhean ollut. Turvaksi jouluna, kun suklaata ja konvehtia. Jaksaa. Joo, sitten olisi pieni operaatio täällä launchin puolella. Eli tämä hylly lähtee tästä telkkarivierestä tuonne parvekkeen oven viereen. Ja sitten olisi tarkoitus parikaappi siirtää tuohon nurkkaan telkkarin viereen. Ja idea siinä, että me saadaan tänne vähän tilaa, koska meillähän sohva tässä tekee, ettei ole oikein niin kuin tilaa tässä. Niin me saadaan sitten paremmin tilaa tuohon, kun me siirretään tämä baarikaappi tonne. Niin, sillä menee. Jaha, siellä onkin mulla K18 lehti. No niin. Tuo mun katsoista ei nyt ole huutia. Joo. Joo. Ne aiti kaksimielisyyden puolella. Joo, tämä saadaan vähän niin kuin paremmaksi tämä. No valkoiset lääket tuolla seinällä, niin se on tasotetta. Se täytyisi tehdä tuo huoltomaalaus tolle. On tuo varmaan parisen vuotta mulla ollut tuo lime. Mutta jos sen tekisi nyt harmonilla, siis toihan on toi keltainen nurkkaus, niin toihan on maalattu pohjamaali harmonilla. Ja se on ihan se himmeä, mutta ei se sen ihmeempää tarvitte. Ja sit siinä on vedetty toi remonttipioran sitruunan keltainen, niin vedetty siihen. Ja toikin kaipaisi kyllä tohon toi silleen, että launchi saa kyllä erottua sille kivasti. Kattohan me on maalattu tuolta osittain. Ja tää pitäisi nyt tää loppumaalata kans harmonilla, että saatais tänne vähän niinku valosuhteen. Lisäksi nämä lamput täytyisi täältä saada. Kattokruunun huit helvettiin täytyisi saada vähän toisenlaista. Mä ajattelin spottia, semmoiset kivat spotit, että riittäisi tännekin sitä valoa, ettei olisi kaikki tuolla vaan sitten. Että tämmöistä. Kyllähän tätä tekemistä olisi. Vaatekomeroiden laitto, siis niinku, kyllähän nämä hyvät on, mutta jos tää laittaisi oikein semmoiset liukuovikaapistot, mutta se, että mitä se kustantaa, mutta sehän selvii sitten, kysytään rakennusmessulta noilta remonttifirmalta, kun näkee niitä, että mitä se maksaisi.
kun tämmönen kaappi, niin mä näytän, niin tää ei ole kiva siis. Okei, onhan tää tietysti vähän sekaisin, mutta siis ajatelkaa nyt, että nämä on alkuperäiset, niin tänne ei mahdu oikein mitään. Nämä on niin turvoksi nämä kaapit. Ja sitten kun ei ole hyllyjä. Se mikä tässä on mielenkiintoista, niin tänne ylöspäin kyllä jatkuu tilaa vaikka kuinka. Tänne mahtuu tilaa. Että tästä kun purkaisi nämä pois ja pistäisi liukuovi kaapiston tähän ja sitten yhdistäisi nämä, niin tässä on vaikka mitä. Mitä kivaa. Ehkä sitä voisi ottaa. Osarilla tietysti. Siinä. Mä en viittisi ruveta ottaa kulutusluottoa. Siis meidän kaktukset jaksaa ja leivettiin hyvin. Pituutta 57 senttiä tällä isommalla. Ja näin on. Tuossa joku niksi oli tuossa Iltalehdessä näille, että kukkanenkin tykkää, kun sillä antaa votkaa. Tähän kaktus tykkäisi votkasta. Varmaan se vetäisi heti kännin päälle. Ai, kaktus kännissä. Ai. Sitten ei kukkahan tuteti tykkää siitä semmoista, kun kaktus on kännissä. Ai. No, kyllä se siitä lähtee. Ja tuosta tietysti vähän, niin no en mä jouluna siivunut, niin siivutais, voi sitten siivua, kun vaan jaksaa. Ja sitten tietysti toi tietokoneelle toi keskusyksikön paikka, niin nikkaroida uudestaan, mutta sen kerkinyt huomennakin, mutta kyllä tästä nyt sitten, ja ei siinä muuta kuin varoitan, että pesukoneessa on hommansa hoidettu, niin sitten lähdetään piipottaa nopeasti siellä kaupassa. Näihin kuvia tunnelmiin.